YouTube, eli pelaan Minecraftia. Ja mä en pelaa vaan Growtopiaa, mä pelaan Minecraftia myös. Ja ehkä joskus avointa. Mutta niin, tässä minun tyyppini, minun mielestä hieno. Ja meidän peli alkaa ihan kohta. Täällä on YKK. Se alkaa. Minä en saa ikinä mitään. Se on selvä. Yeah. Mä jään tänne tällä, koska varahousut mukaan. Okei. Mä kuolin. Tosi kivaa. Hihi. Okei, tuo on niinku kauheeta. Mä en halua kuolla heti. Pikkupeliä. Täällä on YKK, Neviku. Se 7 ihmistä, me tarvitaan vielä 2. Ainakin. Mutta alkaa. Ja muuten please tilatkaa tää kanava. Mä en tee tosi paljon muita videoita, mutta tilatkaa tämä kanava. Se on selvä. ...30 sekuntia. Tää on niin kivaa. Esin tähden. Siinä on ollut sellainen. Ja muuten, jos sä kysytte multa, että millä mä kuvaan, niin modisen. Apua, mä en halua kuolla. Oi. Armoritäkkiä päällä. Mä kuolin. Mä en tykkää tästä. Mä oon aina se, kuka kuolee. Mä vihaan tätä. Mutta kauankaan aikaa ei mennyt, joten jatketaan vielä yhden kierroksen pelaamista ja jee! No, mä lopetan tähän.
nähdään ensi kerralla. Ja ensi kerralla taitaa tulla se Growtopia-video. Mutta en tiedä. Moikka!